Moikka vaan kaikille! Tänään me pelataan The Sims 4 mobilea, siis niin kuin me pelataan kännykkäpeliä. eli siis tää on ilmanen, eli jos haluat, niin pystyy lataa luultavasti. En mä nyt tiedä löytyykö tää, ainakin mulla on Honor 8, tää löytyy Playkaupasta ja tälleen. Mutta tänään me siis testataan pelata tätä ja miten tää nyt toimii. Tätä on ihan sairaan vaikea, mä en halua vielä, tää ei ole valmis. Mä oon siis vähän silleen, mä oon mennyt vaan tähän valikkoon, sit mä oon niinku testannut, että mitä tässä pystyy tehdä. Mutta te ehdotitte mulle, kun mä laitoin yhteisöön siis semmosen kysymyksen, että oisko tässä peliään, ja mä kuvaisin niinku kännyn omalla huonolla mikillä, tai sitten mä kuvan hyvällä mikillä ja ei ois ääniä. Mut sit mä tajusin, että jos mä niinku haluan itse kuulla äänet, niin mä voin vaan olla ilman kuulokkeita. Ja periaatteessa nämä peliäänet kuuluu teille silleen niinku tämän mun kännykän kautta samalla äänellä, mitä ne kuuluu mulle. Mä en tiedä, onko ne liian kovalla. Toivotaan, että ei oo, koska muuten tämän videon pilalla. Mutta ne saattaa kuulua vähän tai ei kuulu ollenkaan. Katsotaan lisäänkö tähän sitten musiikkia vielä tai jotain, en tiedä. Mutta kumminkin, olemme siis tässä valikossa, missä nyt niinku tehdään meidän tyyppiä. Tämä näyttää aika hyvältä. Mä siis olisin silloin jo halunnut tästä kuvata videon, mutta silloin se oli erittäin monimutkaista, koska mä en tiennyt, että miten mä kuvaan ja tälleen. Nyt mä käytän Mobisen sovellusta. En tiedä, tuleeko tähän muuten mitään semmoista watermarkkia siihen, mä en tiedä. Mutta tässä on päävaihtoehtoja. Mä laitan nää. On niinku ihan perus. Mä oon itseasiassa vähän tyhmä nyt, kun mä katon niinku näitä hiuksia, kun mä silloin laitoin tän tyypin niinku jo tän näköiseksi, minkä näköiseksi mä sen haluun. Tai silleen, noit vaatteet mä en muuttanut. Mut kun mä haluun nää hiukset, ja mä ajattelin, että mä voisin tehdä pinkkihiuksisen tyypin. Mut mä voisin noit kulmakaroja ehkä laittaa. Vaikka, en mä nyt tiedä näyttääks toi tyhmältä, jos ne on noin paksut. Voitko olla normaali? Älä ilmeile! Voitko olla normaali vähän aikaa? Oikeesti. No mä laitan sitten noin ohuet, koska toi ei osaa olla normaalisti. Okei, kulmakarvat, mennään tästä pois. Tätä on ehkä vähän vaikea, tiettekö te nyt kännykällä kuvata ja silleen niinku yrittää, niinku, kun mulla on tässä niinku koneella kaikki kuvausohjelmat kännykässä ja sit mä en niinku pitää tätä kännykkää koko ajan tässä, että kuulette peliäänetkin hyvin. Ton ihon väri on hyvä, tai en mä tiedä kuuluu sitä peliä niin yhtä, jos mä höpötän niin kovaa, ei välttämättä, mutta ainakin se kuuluu silloin, kun on ihan hiljaisia hetkiä ja tälleen. Mut mä haluan nää silmät vaikka. Sitten nenä, täällä on erittäin paljon kaikkia. Tossa muuten on tommonen erikseen meikkaa. Mä voin laittaa tälle meikkiä. Okei, poskipuna. Okei, mä haluun... tällaista on ihan tummaa poskipunaa. Luomiväri ja rajaus. Onks tää rajaus? On. Aha, se tulee tänne alas. Vaihtuuks toi? Mä en tiedä. Laitetaan musta. Sitten... ei pinkkiä. Laitetaan... Okei, ei tossa hirveen montaa. Ei vielä oli huulipuna itsessä. Ei hirveen montaa vaihtoehtoa näissä väreissä kummiskaan oo. Mutta vitsi. Mä olisin halunnut semmosen tietteis niinku... Mistä huulet näyttää nyt tolta? Mistä alahuuli näyttää tolta? Ehkä mä vähän... Tän päämuoto jotenkin erityisen outo. Vaihdetaan vähän katsotaan huulet täältä. Oh my god, ei noin isoja huulia. Se on se liuka, joka tekee ton. Toi on ihan ok. Katsotaan tää leuka. Onks tää nyt niinku... Ei se hirveästi edes muuta tosta tätä on oikeesti vähän vaikea ohjaa silleen niinku, kun pitää tätä täs. Mä itseasiassa... No joo... Tää näyttää nyt. Nyt näyttää hyvältä. Nyt näyttää hyvältä tän päämuoto. Okei, sit vartalo itseasiassa. Pystyis mä... jos mä laitan tämmösen niinku ns aika normaali. Mä laitan kaikki oikeastaan aika silleen keskelle. Kyllä. Sitten täällä on erikseen rinnan koko, joo, tuon mä katoin. Ei toi kun haba. Voisin laittaa vähän niinku tommosen lihaksia löytyy tältä tyypiltä. Haba, raajat, okei. Okay. Laitan, tää on tämmönen, okei, toi on ehkä vähän liian lihaksikas. Pitäisikö... No ehkä toi ihan eka laitetaan, mä en tiedä. Hartioiden leveys, käsi, takapuolen muoto ja jalkojen paksuus. Okei, mä en vaihan niitä.
Okei. Okei, tässä ei hirveästi ole vaatteita, mutta hei, tää on ilmanen peli muutenkin. Ja mä en tiedä, saattaa ne tähän tulla päivityksiä jotain semmosia. Mutta musta tuntuu, että mä laitan ihan vaan tommosen. Toi on tota... Okei, siellä meillä on tommonen, niinku, mikä toi on? Vetoketju tuolla takana. Toi on ihan kiva. Sitten tota housut. Varmaan voisi laittaa tämmöiset revityt farkut. Nekin mustana. Vai olisiko täällä valkoiset? Pitäisikö laittaa valkoiset? Tota, miltäköhän sä näytät? Jos sä meet... No noi ehkä sopii, en tiedä. Katsotaan kohta. Ja mitkä kengät? Bootsit. Toi vois olla kyllä itseasiassa aika hyvä. Tota, asusteet. Mä haluaisin nyt nähdä, miltä toi näyttää, mutta tota... miten muuten mä saan... Okei, tolleen saan noi pois. Korvakorut. Onks niitä vaan yhtiin? Okei, no mä haluan silti tälle korviksi. Tätä laitetaan hopeat korvakorut. Sukkia tai tommosia ei tarvii. Onks tää valmis? Ei, toi Jere mummon nimi. Ronja. Apua. Ronja Hynynen. Okei, sä oot mun tyyppi nytten. Kyllä. Kyllä, Ronja Hynynen. Oletko valmis? Kyllä. Mä en oo pelannut tätä yhtään. Toi on sairaan jännää. Oh my god. Täältä tullaan elämä. 10 000 XP. Mitä? Nyt ymmärrän, miksi tätä kuvailtiin hurmaavaksi remppakohteeksi. Mitä? Miksi tää käppä näyttää tältä? Herra jeestas, mitä mä teen? Tota, okei. Okay. Mitä sä teet? Mä en tiedä, toivottavasti tää ei ole liian kovalla, kun mä laitan tää 2 pykälää isommaksi. Ajatus linnakkeen rakentamista on houkuttelevaa, mutta siivotaan nämä laatikot pois. Okei, okay, siivotaan laatikot pois. Okei, okay. Tätä on sille ihan semihelppo niinku ohjaa tätä tyyppiä. Okei. Okay. Ei ehkä, tässä on tässä aika hyvät grafiikat, koska tää on kännykkäpeli, mutta silleen niin kun on tommoset pikseliä kyllä silleen, kun katsoo ainakin tällä kännykällä. Mutta tota, siivoon ne laatikot, äläkä ajattele pelikoneita nainen. Miten sä potkit niitä? Woohoo! Tota, vois mä nyt niinku, okei, mitäs täällä on piilossa? Varmaan sohva, ja tossa on varmaan telkkari, mä veikkaisin aika varmasti. Ota se liina sit pois. Tadaa! Meidän mitähän seuraavaksi? Okei, okay, okei. Okay. Mä painoin liian nopeasti. Mä en ehtinyt lukea, mitä siinä oli, mutta okei. Okay. Aha, okei, okay, siinä oli ruokapöytä. No ei oo telkkari. Mä jo unelmoin telkkarista mun simillä, mutta ei. Parannus elämäntyyliin. Yksi huone hoidettu. Mihin huoneeseen seuraavaksi? Voinko mä valii? Tässä voi itse valii. Kylppäri. Me tarvitaan vessanpönttö valmiiksi. Se on tota rikki. Okei, okay. Se kävi kun sormia napauttamalla. Kodinkuvaston avulla voimme suunnitella sisustaa ja rakentaa. Oh my god. Mä en tiedä, onko tää nyt liian kovalla tää musiikki. No ei se varmaan, mutta okei, okay. Puhtopäivä. Hankitaan tänne huonekaluja. Me tarvitaan suihku. Meillä on tota, nää maksaa, mitä nää maksaa? Paljon tää maksaa esimerkiksi? Onks mä tota, mä voin muokkaa tätä. Jos mä haluun vaikka sinisen suihkun. Okei, mä haluan sinisen. Näyttää paremmalta. Paljon nää maksaa? Maksaaks nää mitään? Kun tossa on tämmönen tähdenkuva, mutta ei tää ehkä maksa. Mä en tiedä, että tästä olisi olla silleen, niin kuin, että sä tarvit energiaa, että sä voit niin kuin, tehdä näitä jotain juttuja. Mä oon sata varma. Miten mä liikutan tätä? Okei. Mä halusin tähän puoleen. Ei vitsi, voiko näitä liikuttaa muuten? Okei, okay, puhtopäivä pyyhe. Tota, sekin tulee niinku tohon. Meniköhän se edes oikein? Ei mitään hajuu. Sait koko alman täyteen. Nice. Okei, okay, nyt mä oon pitää niinku mennä pois tästä. Remonttisim. Hei tota, jos te haluatte nähdä tästä lisää videoita, painakaa peukut ylös, mä voin kuvata tätä lisää. Toivottavasti kaikki äänet ja kaikki toimii hyvin. Kertokaa ihmeessä, haluatteko te, että nämä äänet voi nyt olla tälleen. Tässä paikassa on potentiaali. Me olemme mahtava tiimi. Joku on ovella, okei. Okay. Remonttisim, okei. Okay. Moi. Ansaitse, moikkaa. Moi, mitä kuuluu? Okei, okay, joo. Tossa on noi energiat, niinku, mitkä kuuluu. Eli sit pitää aina odottaa, ilmeisesti. Siivosimme juuri... Okei, okay, me siivottiin. Menkää istuu. Ansaitse 2 puhekuplaa. Okei, okay, 10 sekuntia. Kysy talon historiasta. Okei, okay, kerro mulle. Haluan tietää.
Okei. Sitten meidän pitää mennä istua tänne. Miksi teidän pitää niin silleen, kun te menette sohvalle istua silleen? No niin, nyt mä kysyin sinulta talohistoriaa, nyt mennään istua tänne. Paljasta huikea taustatarina. En tiedä. No niin, kiva. Okei, nyt se teki sen. Ihanaa, että teet tästä talosta kodin. No eikö olekin. Okei, mun täytyy kerää noi. Mitä tosta tuli? Okei, matkusta. Tarvitsemme uran. Okei. Tää on niin siistiä. Nyt mä oon ihan hypeistä tästä pelissä. Siis mun tekis mieli niinku pelaa tätä koko ajan. Kahvilassa on työpaikka. Oo, kahvilta. Joo, kyllä. Mä haluan kahvilaan töihin. Oh, mä pääsen tänne oikeesti silleen niinku... Oh my god! Lattentie. Kahviharjoittelija saa huomata, ettei baristan työ ole pelkkää. Okei? Okei? Tää on ihan sairaan siisti. Mitä? Vitsi, mä saan paljon XP tohon mun tilille. On kiva, että kahvila antaa mahdollisuuden tällaiselle innokkaalle baristan alulle. Mikä on barista? Okei. Toivottavasti osaan tehdä kelvollisia espressoja. Toivottavasti osaat... Okei, tehdään. Aloita tapahtuma. Ronja on aloittamassa ensimmäisen uratapahtuman. Okei, tästä se lähtee. Tehdään kahvia barista-asemalla. Ah, baristan toi, okei. Tehdään kahvia. Tee kuppi kahvia. Okei, vaan yhden kupin teet, okei. Pääsen tänne katsoa sua lähemmäs. Sieltä löytyy kaikkia herkkuu. Pääsisiks mä niinku... tota vaikea ohjaa. No niin, katsotaanko hän tekee kahvia. Mä toivon sille, että tää tota mobisen kuvaa tän koko jutun. Koska se olisi ihan hirveet, jos niinku tää ei kuvaiskaan tätä videoa. Mut aha, joo, mun pitää painaa tota. Nämä asiakkaat näyttää janoisilta. Annetaan heille kahvia. Vieksä sen sinne? Tonne. Noin, anna kahvia sekkeelle. Ole hyvä, sinä saa kahvia. Okei. Voisi mä tehdä lisää? Okei. Okei, pitäis mun aina kerää noin, okei. Puhdista pöytä, okei. Me siivoo. Me ei nyt lähtee niinku tota energiaa tosta tällä hetkellä, okei. Okei. Sit me voitais pyhitän toikin pöytä. Mä nyt yritän täällä niinku palvella asiakkaita täällä erittäin hyvin. Mitsi kun mä koko ajan unohdan, että tota pitää painaa. No niin, me keittää kahvia. Sit otetaan noi. Meidän työvuoro menee tossa, kun toi palkki on niinku täynnä, niin meidän työvuoro on ohi. Okei, kuinka cool. Sä sait sen tehtyä. Nyt tehdään tommonen juttu. Viedään toi kahvi, luultavasti en tiedä kenelle. Apua, missä sä oot? Minne sä menit? Missä sä oot? Suoriudun nopeammin, jos autat. Okei. Tää on aika siistinäköinen mesta. Okei, sitten. Hyvää työtä. Saas mä työn tehtyä. Okei. 30 urapistettä, 30 simola ja onia. Okei, lunasta palkkiot. Okei. Tää on ihan sairaan hauskaa. Jee, taso 2. Onpa täällä vilkasta. Ainoa asia, josta asiakkaat tykkää vielä vähemmän kuin kahvista, on santsikuppi. Älä viitty. Okei. Oi, me saatiin uusi jääkaappi. Ja kahvinkeitin ja mikro. Okei. Meillä ei varmaan ole edes keittiö meidän talossa tällä hetkellä, mutta hei, sinä opit nopeasti. Voisitpa olla valmis oppimaan lattetaidetta. Ihanko totta, mutta lattetaidehan on koko laten nauttimisen ydin. Se tietää paljon valtaa ja vastuuta. Minusta olet valmis ottamaan tämän. Tämä on mun mielestä tosi kiva, että mä voin niinku jutella tietysti näiden tyyppien kanssa, kun silleen normisimisissä sä et ymmärrä, mitä ne puhuu, mutta tässä niinku joku periaatteessa on keksi... Mitä mä tein? Joku on keksinyt nämä kaikki jutut. Mennään kotiin ja tehdään keittiöstä parempi. Okei, mennään tekemään meille keittiö. Okei, tässä ei ole mitään latauskriinejä tai mitä. Tossako on meidän keittiö, okei. Okei, hyvää huomenta. Hyvää huomenta, jääkaappi. Okei, me tarvitaan jääkaappi. Laitetaan se tohon. Mä nyt laitan sen mustaksi. No tässä voi varmaan vaihtaa näitä värejä kumminkin niin kuin jossain vaiheessa. Nyt jo alkaa tuntua kodilta. Vois mä vaihtaa muuten vaatteet? Työlista, okei. Hyvä alku, yleinen uralla. Mä tein sen. Siivaa talo loppuun, okei. Sitä mä en ole vielä tehnyt. Epävakaa sänky. Okei, miten mä voin korjaa ton? Eiku, siivaa loppuun. Okei, täällä on... Okei. Se teki ne mun puolesta. Hienoa. Voiks sä Okei, me saatiin tehtyä tommonen...
Nyt me saatiin Simcast keittiö kotiin runsas. Maksaako nämä tavarat niinku rahaa vai voiko me niinku vaan laittaa niitä? Nouse avatakseni uusia asuja, esineitä, naapurusta ja paljon muita. Okei, okei. Työlista. Hyödynnä päivät tehokkaasti, tutustu naapureihin. Okei. Lunasta lahja. Ensimmäisten joukossa. Oh jee, yeah. 2 paitaa ja mahtavan maton ilmaiseksi. Hei toi on siitä toi on se yksi matto. Saiks mä sen? Okei, katsotaan. Täällä. Tämä. Oh, tää on niinku se yksi matto. Eiks ookki? Mä laitan sen mustana meidän kylpyhuoneeseen. Voiks mä niinku täältä ostaa sitten? Meillä on 52. Jos mä niinku esimerkiksi haluan uuden lattian. Nää maksaa paljon. Mä voin esimerkiksi saada nyt. Ehkä mä säästän silleen mun rahaa ja mä ostan oikeesti jotain hyvää. Niinku mä veikkaisin, että kannattaa tehdä silleen. Mä laitoin itselleni silleen tämän kuvauksen pois ja laitoin sen takas. Niin mä sain jotain lahjoja, okei. Muista seurustella, muuta Simin ulkonäköä ja parana elämäntyyliä, okei. Mikä toi muffins juttu on, mitä voi saada, mikä tää on? Mä voin ostaa niinku tämmösiä paketteja. Täällä on näitä muffins juttuja. Mitä noi on? Okei. Okei, muotiputiikki. Tässä on 5, että mä voin mennä tonne, okei, okei. Mikä tää on? Tarinat. Harrastustarinat. Mä haluan olla joogan harrastaja. Ei kun mitä? Jooga aloittelija. Avaa suorittamalla lukuja loppuun. Mitä tää tarkoittaa? Mitäköhän noi nyt, niinku, mitä pitää tehdä? Ei kun 0-5 harrastustarinaa. Okei. Tää on ihan sairaan mielenkiintoinen, siis niinku, kun tää on niinku periaatteessa sama kuin Sims-koneella, mutta siis tää on niinku paljon mielenkiintoisempi. Tai silleen niinku, teettekö te, kun on tottunut siihen samaan aina, niin tässä on tosi paljon kaikkia uusia juttuja. Mutta mitä mun pitäisi nyt tehdä? Mä menin nyt töihin. No ehkä mä voin tehdä töitä nyt vähän aikaa. Okei, tehdään töitä. Tein lyhyt vuoro. Okei, mä haluan tehdä lyhyen vuoron. Omin voimin. Okei. Haaveilet työkaverin kanssa. Mä en tiedä, oliko toi nyt kuinka hyvä juttu, mutta okei. Sä meet sinne haaveilee. Okei. Meidän pitää varmaan kyllä tehdä kahvia. Puhdista kahvisakka. Okei. Okei, tarviiks mun aina kerää noit itse? Mä en tiedä. Tää on tietysti vaikea, kun mä yritän niinku silleen, että nää peliäänet tulee teille. Mä en nyt käännä tätä mun sormille silleen erittäin vammaisesti, mutta okei. Nyt tehtiin tommonen. Kahvikuppi tee kahvikuppi. Kyllä, juuri se. Voi se ajattelee jotain rakkautta. Voisinko mä niinku jutella niinku esim. Tossa olisi söpön näköinen mies tälle tai tossa. 45 minuuttia, okei. Mun työpäivä kestää 45 minuuttia. Äkkiä. Tee riskialtiita toimintoja. Okei. Yritä rehennellä taidoilla. Menestys. Ai mitä? Sä et tehnyt yhtään mitään. Okei. Anna asiakkaalle. Me ei vielä tehdä näitä. Meillä on 40 minuuttia. Oikoo. Sairaan nopee. Puhdista pöytiä. Sairaan nopee. Mä oon sairaan nopee kahvilatyöntekijä. No niin, se on valmis. Sitten nyt sulla on itse asiassa aika hyvä. Laitetaan nyt uudestaan tää. Please. Taas se feilas. Iiä, älä feilaa, nainen. Okei, mun pitää olla se yksi juttu ylempänä, kun siinä oli joku sellainen juttu. Hankaa tahraa. Meillä alkaa muuten tämä meidän energia mennä. Me lopetetaan kohta tämä video. Heittäkää peukut ylös viimeistään tässä vaiheessa, jos haluatte nähdä tätä lisää. Musta tuntuu, että mä haluan kuvaa tätä lisää, koska tää on ihan sairaan kivaa. Mun täytyy sitten aina vaan poistaa mun kännykästä kaikkea, koska mulla ei hirveästi ole muistia kännykässä. Mä en tiedä, mä toivon, että tää ei lagaa esimerkiksi ja silleen. Mutta nyt jotain työkaverijuttuja. Nyt testataan tämän jälkeen. 14 minuuttia. Apa, meidän vuoro loppuu. No. Tai itse asiassa. No joo. Tehdään vielä tämmönen. No.
Äkki nainen. 7 minsaa. Nyt. Menestys. Tee se. Please. Yes. Saatis tehty. Noin. Lyhyt vuoro. Saatis. Oi, me saatiin meidän työ just tehty. Meillä oli joku 5 minsaa aikaa. Nice. Jee, 10 XP tää ton verran, okei. No niin, baristan oppipoikaa. Voinko me mennä kotiin? Heippa. Nyt mä sain täältä tehtyä kunnianhimoa jutun, okei. Uusi päivä, uusi look. Muista seurustella, paranna elämäntyyliä. Moi. Mun piti seurustella, joten mä juttelen Simille Aada. Kyllä. Nyt mä sain tehtyä. Saisinko mä tehtyä? Muista seurustella. Yksi suhde perhetapahtuma. Pitäis mun niinku jutella kauankin tän kaa. Koputusvitsi. Kyllä. Mä en tiedä. Aloita ystävyys. Okei. Mä aloitan ystävyyden. Mitä? Kerro viimeaikaisesta saavutuksesta. Mulla on enää 7 tota juttua. Kauankohan tos kestää aina, että toi tulee niinku takaisin toi juttu. Mä en tiedä. Okei, menkää istuu. Me hengailee sen kaa. Me loppuu ihan kohta. Kulutetaan noin ja sitten me lopetan tämän videon. Vielä ehditään vähän aikaa pelaa. Pyörätä jotain hauskaa. Okei, sitten tekee ruokaa. Hämäs. Okei. Tunnen varmemmaksi. No ole hyvä. Ei vielä mitään tuommoista. Suolaista purtavaa. Sä just teit jotain. Mut okei, siinä on vähän ruokaa. Hei, onks täällä muuten... Onks täällä tarvejuttu ollenkaan? Mä en tiedä. Esittele sekoittelutaitoja, okei. Pystyis mä esimerkiksi mennä vessaan? Käytän esinettä. Ei. Mä en tiedä. Pystyis mä mennä? Okei, vastaan luonnon kutsuun. Okei, mä voin mennä vessaan. Mutta mulla ei mitään hajua, että nääks mä jostain niinku mun tarpeita tai jotain. Mä en tiedä. Okei, mä saan pisteet, kun mä käyn vessassa. Okei, sä haaveilet jostain. Toi on nyt aika huono toi. Vielä yksi tämmönen tehdään. 3 enää tota juttua. Meidän täytyy kohta lopettaa video. Aika sad, kun tossa on toi. Mutta toisaalta mä en tiedä kauan siinä kestää, että toi tulee takas. Mut ei kun nyt me saatiin niinku... Me saatiin noita. Aina kun tekee tehtäviä, niin tulee niitä lisää. Okei. Saatiin tommosia. Me ollaan taso 3. Nice. Saatiin stereo, tai siis tommonen yläosi. Tässä tulee uusia vaatteita, kaikki sit niinku mitä myöten sä niinku kehityt. Tavataanko pian uudestaan? Laitetaan... nörttiasteen yhteys. Tyylinörtit, okei. Pitäisikö vielä lopettaa tämä video tähän? Näetkö sen parhaan fantasiaa? Joo, kyllä. Millainen olen luonteeltani? Okei, no valitaan vielä nää. Flirttailija, mä haluan, että on flirttailija. Noniin, sä oot flirttailija. Meillä on uusi tehtävä, seuraa ajankohtaisia tapahtumia, okei. No mut hei, musta tuntuu se, että me lopetaan tää video tähän. Kertokaa ihmeessä, haluatteko nähdä tästä lisää videoita. Painakaa peukut ylös, kommentoikaa, ootteko itse pelannut tätä, minkä tasolla tai niinku, mitenkä tasoisia olette. Voitte kertoa mulle jotain vinkkejä, ihan mitä vaan tulee mieleen. Ja me nähdään ensi videossa. Toivottavasti tykkäsitte videosta. Moi moi!